Tämä on Elisa Viihde. Se on uuden ajan digitaalinen TV-palvelu, johon voi tallentaa 2500 tuntia tai 100 vuorokautta TV-ohjelmaa. Se vastaa 25 tavallista digiboksia. Tallentaminen onnistuu samaan aikaan kaikilta kanavilta. Omien tallennusten hoitaminen onnistuu helposti kaukosäätimen lisäksi myös internet-selaimella ja kännykällä. Jos tuntuu, että katsottavaa ei riitä, tarjoaa suoraan omassa televisiossa toimiva videovuokraamo yli 1000 elokuvan valikoiman. Katselun voi aloittaa heti, ja jos tulee keskeytys, voi sitä jatkaa 24 tunnin vuokra-aikana siitä, mihin jäi. 24 megan laajakaistayhteys avaa lisäksi tiedon valtatien ja mahdollistaa internetin vaativammankin käytön, kuten verkkopelaamisen. On aika vaihtaa viihteelle.